Terve! Mä oon Bubo Bubo. Vaan onpa kerralla hyviä matoja. Maukkaita tosiaan. Päinä lopeta tuo tuommoinen! Mun ihana pitsiripsu irtoaa kohta kokonaan veks. Ja mitä sitten vaikka irtos? Irtos vaikka kaikki. Mitä menit syömään mun eväskyttyset? Mun sorjavarsi ylpeästi kestää surun tään. Maan puoleen taipumatta yhtään tuumaa. Neljäkymmentä kirjaita. Haula alkaa. Helsingissä hakataan. Tänne lastut lentelee.